ja henkilökohtaisesti kertomassa siellä Ilomäelle. Ennen kuin Ilomäki ihan muina miehinä ehti. Kiekon takaisin itselleen. Hänen yrityksensä pomppii maalin eteen. Siinä on Virtaset molemmat maalin edessä valmiina. Mikke Levo, seuraava pommi. Sieltä kiekko pomppii maalin ohi. Kalajan niska on ottanut tilanteessa osu. Suoraan näistä hätää tässä ottelussa ole ollut ja sitten Kanari laittaa tämän pelin kirjoihin ja kansiin. Roki 4-1. Pelannut erinomaisesti viime otteluissa. Maali edustalle isketään kiekkoa ja se kimpoilee. En kykene mitään tälle. Verbeek. Kiekko Verbeek kääntää viivaa. Sieltä lähtee Heiskari. Heitto. Ja se heitto, se menee aina. Hieno tuota Haaparannan luistelua seurata. Kyllä siinä maisema vaihtuu. Nyt tulee Rämölle keskustaa ja kiekko on maalissa! Kulmauksesta. Kiekko hakemaan hyvällä liikkeellä, levittää. Laukaus lähtee! Antti Järvelälle. Ja lähtee haastamaan ja pääsee Vuorelasta ohitse. Sitten on Kanari paikka! Nyt avautuu Nevala, sinne loistava paikka, Nevala rampuu, se menee yli.
Pystyykö Viljanen pitämään kiekon alueelle? Kyllä pystyy. Viljasen laukaus lähtee ja se on maalissa. Tuomari näyttää kyllä korkeaa mailaa. Okani siellä ohjaa. Ja katsotaan, mennäänkö siinä vielä videolle. Okani... Näin kuitenkin vieraat pääsevät hyökkäysalueelle karkaamaan hukin pelaajiston läpi. Laiho otetaan irti kiekosta, mutta pystyykö siinä IPK kiekon riistämään Laiholta? Ei pysty. Tyni ja Tyni pääsee ampumaan. Ampuu Matt. Avaus syöttö Millerille. Miller heittää kiekkoa päätyä kohti. Verbeek kiekon perään. Daniel Trocin häiritsee häntä. Somulainen saa kiekon katkottua. Trocin pitää kiekon hyökkäysalueella. Mattila pelaa Trocinia kohti. Trocin ja siinä on Kärjän paikka, Kärjä vetää ja siinä on Kanniston paikka ja Kanniston vetää sivuverkkoon ja sitten hyppää sieltä. Jokeri kasvatti Ville Otteri Muustonen, tulee hyökkäysalueelle, veivaa useammankin pelaajan ohi sen jälkeen. Ei saa jätettyä kiekko omilleen IPK ja sieltä lähtee ensimmäinen IPK-pelaaja. Arola nyt voisi laukuakin. Ja sieltä lähtee verkko pölisee, mutta pölisee väärältä puolelta. Saa tuolta sivuverkko, mikä se... Tai Jesse Niskasen paineen. Mikko-Matti Paakkola tulee antamaan myös painetta. Yksi kaveri siellä kaatuu tuton puolustuksesta. Ja... päätyy nää. Puu pienestä kulmasta, yrittää sinne etukulmille siellä, mutta IPK maali pois paikoiltaan. Sitä ei kumminkaan vihelletä poikki tuota peli. Rämö, kääntö keskustaan, ei osu omille. Rämään rohkeasti karvaamaan. Ja nyt se on yksi keupa pelaaja. Halli päästää pitkän huokauksen, kun ei tule siitä jäähyä. Ja... Forslund aloitus, Eek. Täältä Muuberi tuo alueelle kiekon. Ja siellä saa sitten eteenpäin Mattila Komulaiselle. Komulainen
ottaa pikkuisen koukkua, mutta juuri sen verran. Petrovitskia koukitaan. Tuleeko siitä rangaistusta? Sieltä hän saa kiekon ajan pois omista. Välittömästi lähti Joni Kuoppala tuomaan. Ja 261 vetoa ennen tätä iltaa. Ja Soteri Koivunen nappaa kiekon. Ensimmäiseen hyökkäykseensä nyt on paluun jälkeen ja siinä on sitten paikat keupalla, mutta maali siirtyy pois paikoillaan siellä. Sieltä Pontus Wernersson ajautuu päin maalia, menettää myöskin mailansa tilanteessa ja siitä tilanteesta sitten kun maali lähtee pois paikaltaan, niin myöskin Mattila pitää kiekon jotenkuten hyökkäysalueella. Ei onnistu sen pidempään. Pesonen ottaa pari melkoista viikätä isku. On kyllä vaikea. Vaikea tuo avaaminen, mutta kyllä se... Poikittais syöttö sieltä, lähtee Nikulinin laukaus. Sen jälkeen siellä isketään sekä kiekkoa että pelaajaa maali edustalla. Jone jahtaa Kupiaista. Toki pysäyttää pelivälineen. Jonas Virtanen ottaa. Oi ja mitä tapahtuu aloituksesta suoraan. Tammela vastaan Savolainen. Tämä epäselvyyksiä saadaan vielä alustilanteeseen. Rokilla siis kuuden ottelun tappio putki. Syystä tai toisesta otettua. Minun Ketterä saa siitä pelivälineen hallintaansa. Korhonen. Hänen syöttönsä osuu suoraan Strakalle. Stroka ei siitä kuitenkaan enää. Yksiä saamaan ja siitä se ainakin kivasti heti kääntyy. Rämö hakee herkkää pikku siirtoa siihen keskustaan.
kautta kroppansa. Ketterän voiton eteen likoon. Tuto pelaa kiekon syvään ja se on nostaa. Mä en tiedä miksi se on pitkä, mutta pitkä siitä viheletään. Se on selkeä. Leevi Karjalainen. Pieni viereen Loponen. Se luulisi. Jaha, ei tule pitkään siitä. Näin linjatuomari sinisen päältä viestit.